Tervetuloa te... kun sinä kanssa vaan olitkin. Niin muuta kuin kiitos ja hellu rei. Haista paska! Haista vittu! Mene vittuun! Kyllä, kyllä. No, ei jaksa kattoo sun naista vittu. Naista paska. Paino helvetti. Vitu mulla. Mene säkin kotiin. Naista paska. Ei jaksa kattoo sun naamaa. Mene säkin kotiin. Mä kyläsin, mä passin, mä edettiin, juhu. Haista pitkin. Ei jaksa kattoo sun naamaa, mä kyläsin, mä passin. Vai vittu, saada paska. Vai helvetti, saada paska. Mä käyn kylmäsyn, vai vittu, saada jorka. Mene säkin kotiin, haista vittu. Säkin kotiin. Olet kyllä yksi kyrvän syy. Mene säkin kotiin. Mene säkin kotiin. Aista pikku, torkka. Torkka, aista pikku. Paino helvetti. Painu vittuu, saatana. Olet kyllä yksi kyrvän syy. Painu helvetti. Me vittu. Olet kyllä yksi kyrvän syy. Vitu mulla. Me vittu. Mä kyllä yksi kyrvän syy. Painu helvetti.